soto mulle, kun on vastaa sulle. Sekunnissa on viestin, mut aina riksus piestin. Sä oot taas yli töissä, mä oon taas kylil öissä. Mut aina soitan takas, hyvää aamuvuoroa rakas. Jos saisin kolme toivetta joltain lampun hengeltä, toivoisin sulle ne jutut, joita et saanut meiltä. Onnellista, turvallista loppuelämää jonkun kanssa, joka pitää huolta itsestään. Sä oot aina ollut kiinnostunut zombeista. Toivon, et sä viihdyt siellä. Aikuisten maailmassa! Joka pitää huolta itsestään.